Morjesta. Joo, mä tätä keulaa tosta jo oon tässä viikolla purkanut. Eli mä otin tästä tuon vanha vinssisysteemi, härpäkkeet kaikki eestä pois ja piti ottaa noita kaikkia rautoja sun muuta tosta eestä sitten samalla pois. Sitten mä vähän maalasin tosta ja sun muuta pientä tein. Elikkä tällä videolla pitäisi asentaa tämmönen vinssi. Tämä on Vevorin. Mä tilasin tämän AliExpressistä ja tämä ei pitänyt olla Vevori, mutta näköjään se oli Vevori ja alle 70 € maksoi, että ei ollut kallis. Se tulee tähän. Mä nyt en tiedä, että miten tää nyt kestää. Se on näissä kahdessa palkissa vaan tuossa kiinni. Ne on aika höttöset nuo noin. Että miten nuo kestää tuon vinssi, mutta niin se vanhakin siinä oli ollut, että kai mä pistän samaan kohtaan. Ja tuo asennushan tuossa on vähän typerä, kun se on alaspäin sitten. Mutta eipä tässä oikein ole mitään muuta vaihtoehtoa, miten voisi vinssi asentaa tähän näin, kun ei tässä ole tilaakaan sillä lailla. Ihan hirveästi kumminkaan. Joo. Sitten öljynvaihto olisi luvassa ja vähän noita tosta vähän maalailinkin jo. Ja keulaosia. Sitten akku vaihtaa ja no tähän pitää kaiken näköistä. Tähän pitää vaihtaa tuohon etuperään. Mikähän tuo oikein nimi on. Joo, sinne pitäisi vaihtaa öljyt ja moottoriöljyt ja sitten peräöljyt pitäisi vaihtaa. Joo, eli laitetaan tänne nämä öljyt ekana. Tuossa on täyttö, tommonen. Joo, eli lähdetään ton öljynvaihosta tuo etuperä. Eli täällä on tuo täyttö. Pultti vai mikä tää nyt onkaan. Korkki, ruuvi. Sellainen sitä lähti ja se oli 6,3. HV8 näyttäisi olevan. Joo, mikä sieltä tää vetää ja tyhjäs pitäisi olla tossa eessä. Kato sinne lenkkiavainen. Se on täällä. Ei oikein helposti näe. Onko tässä jossain vasaraa? Se on 19. Se on tosiaan tossa. Tuo näkyy vähän huonosti. Joo. Tänne öljybaariin tuolta. Joo. Niin tänne pitäisi laittaa Polariksen omaa öljyä, mutta mä en sitä laita. On muuten aika pahan näköistä. Ja täällä on metallisilppu vaikka kuinka. Joo. Ei vissiin hetkeä tänne vaihdettu öljyä. Onkohan koskaan. Tuskin on vaihdettu öljyä koskaan tänne. Niin tänne tosiaan kuuluisi pistää ne Polariksen omat öljyt, mutta mä en niitä nyt ehdi mistään hakemaan. Nyt ei hirveän kalliita kyllä olisi ne Polariksen omakkaan, mutta mä en nyt pistä mitä kaikkea, mutta löytyy tuota hyllystä. Seinäjoelta kyllä sais, mutta en jaksa lähteä
pelkästään näiden takia, tai tämän öljyn takia sinne. Toinen haisee niinku ATF-öljyltä aika hyvin. Laitan tämmöstä sinne, mitä nyt sattu löytyä. Tämmöstä Komman jotain ATF. Ei tunnu ihan samalta haise, mutta ees sinne päin. Joo, tuota tosiaan täytetään. Mä lorautan sinne eka vähän. Ottaa ylimääräisesti noin, niin laitan vanhoja vähän pois sieltä. Laitetaan tuosta nyt vähän sen sinne ja katsotaan mitä tapahtuu. Nyt alkaa tulla vähän niinku punaista sieltä joo. Joo, se alkaa näyttää hyvältä. Sitten laitan tuolta korkkia kiinni. Noin. Sitten vaan täytetään noin. Se asti alkaa vuotaa yli. Lähdetään sinne vähän ylöppäin. Täällä muuten oli. Sinne ei mennyt juuri mitään. Todella vähän. Joo. Laitetaan se kiinni sieltä. Hyvä. No niin, siellä olisi nyt uudet ölläpät. Saa nähdä toimiiko näillä. Joo, eli täyttö tapahtuu ilmeisesti täältä. Elikkä, oho, sepä oli likaa. Ja ihan musta öljy sillä ainakin on. Joo, eli tää tuotosta kyllä puhdistaa niin järkyttävän näköinen. Joo, tyhjäysproppu on tuolla pohjassa. Mä katoin, niin näyttäisi olevan HV6. 6 Sehän oli kiinni. Aina pitäisi mennä noin 2 litraa. Kyllä. Joo. Tuommoinen siellä oli. Joo, mä kaadan taas tonne pikkasen. Mulla on taas tuolla ylimääräistä öljyä, eli mä pikkasen huuhtelen tota.
Joo, varoitetaan sinne vähän. Pikkarin tosta tämmöstä laita valvollinen 540. Tässä on vähän päälle 2 litraa, niin mä tästä ekaa vähän lorauta. Noin, niin. Saa vähän noita. Saanta moskia vähän pois, jos siellä jotain on. Nyt siinä on aika tasan 2 litraa. Niin heittää nuosti tonne. En nyt tiedä mitä ihmettä oikein tapahtui. Tää mun suodattimen on vaan jos mun video ei tallentunut ollenkaan. Mutta mä tosiaan en laittanut tonne alkuperäistä suodatinta, vaan Kamokan. Tämä oli F101 401. En tiedä näkeekö sitä mitenkään täältä. Tää oli niinku Fiat Punton suodatin. Ja se meni just tonne. F101 401. Joo, semmoisen tosiaan sinne laitoin. Mä en sitä alkuperäistä jaksanut mistään tilata. Joo, hyvin sopii ja tuo on vähän isompi kuin se Polariksen oma, mutta hyvin se sinne passas. Laitetaan eka tuo pohjaproppu vaan tuolta kiinni. Noin. Se oli siellä. Sitten vaan hölpät sisään. No. Nyt siellä olisi 2 litraa. Ei tähän varmaan hetkeä ole vaihtu öljyä. Musta vähän tuntuu semmoiselta. Tässäkin on niinku varmaan 10 vuoden moskat. Joo, eiköhän se kelpaa nyt. Oikeastaan vielä mitä näyttää. Olisi vähän liikaakin tämän mukaan. Mutta sinne öljyn suodattimeen tietty menee vielä jonkun verran. No, sitten nämä peräöljyt. Eli täyttöä ilmeisesti tuolla. Ja tyhjäys on sitten tuolla. Joo, tuo on 15 nähtävästi.
Sieltä lähti. Tässä oli jotain kierreluvitettä näköjään. Sitten se on se toinen tuolla alapuolella. Mä voin näyttää nuo alapuolen nuo proputsi tästä myöhemmin. Se on täällä jossakin. Tuolla. Yes. Noita peräöljyä ei ainakaan koskaan vaihdettu. Oli sen verran tiukalla nuo pultit tuolla. Tämmöstä tulee nyt vaihteistoa. Mobilupe HD. Ei ole varmaan ihan sitä pitäisi laittaa, mutta oli tää kumminkin sitä API GL5, niin kai se varmaan menettelee. Kesti vähän, että keksin tää kaatonokkasysteemin tähän. Joo, tossa öljynvalmisessa näyttää menevän monta tuntia, niin katsotaan vähän muita juttuja tätä seuraavaksi. Eli ne tyhjäysproput, niin se moottoriöljy, se oli tuo. Ja sitten se ton perään, niin se oli tuolla. Näkyy tuo. Ja siinä näkyy ne. Joo. Sitten mä ajattelin seuraavaksi tänne alkaa asentaa sitä vinssiä. Katsotaan nyt, että mitä siitä tulee. Joo, eli nyt mä tätä vinssiä alan tänne suunnittelemaan. Eli tämänhän pitäisi saada tähän näin. Käytännössä jotenkin noin. Mutta se on nyt käytännössä aika mahdotonta. Mun pitäisi tehdä tähän joku erilainen teline. Eli tässähän on ollut, tää on ollut näin. Tämmönen pikkasen pienempi kuin tämä. Vinssi, se on ollut tässä just näin. Mutta tämähän on tässä väärin. Siis tässä on alkuperäinen vinssi, mikä on niinku tullut tehtata, niin se on tässä ollut näin. Mutta kun tämähän pitäisi saada tähän oikeaoppisesti näin. No kyllä tässä periaatteessa sen verran voisi olla tilaa, jos tätä kaventaisi ja hitsaisi tohon noin. Ja nyt tänne sen sitten. Niin se muuten saisi tohon oikeaoppisesti. Mutta se pitäisi laittaa tosi ylös. Siinä on sitten se murhe. Pitäisi laittaa jonnekin. Se lyskyy tosi ylös sitten. Ja tässä on se kateeste jo tiellä. Joo, eli mä tähän tein tommosen koekasauksen, niin kyllä se näin on laitettava siihen kumminkin, että se tänne päin osoittaa. Ja tuo tulee sitten tohon. Kyllä se noin on vaan järkevin. Kyllä se nytkin jää tänne aika syvälle tämä, mutta en mä tiedä haittaako se. Ja saan mä tohon jotain jatketta laittaa, niin saa tän tuotua sitten ulospäin tuolta, jos on tarvetta. Eli ton olisi pitänyt vetää tämän kautta ton vaijeri, jos mä olisin tähän pistänyt tätä runkoa vasten vaan niin kuin pystyyn tohon noin. Ja niin se varmaan on tarkoitettukin alun perin tämän kautta menisi. Mutta kun tässä ei ole mitään rullaa, olisi tässä edes joku nailonrulla tai joku tässä näin,
Niin sitten mä ehkä voisin laittaa sen tota kautta menemään, mutta kun en mä sitten nyt haluakaan sitten laittaa. On se parempi muutenkin suoraan sitä vetää. Elikkä mä hitsaan tämän uuden palikan tonne kiinni vaan. Mikä ton vinssin mukana tuli. Se on siinä nyt vaaterissa, niin eiköhän se ole aika hyvä. Mulla on tämmönen kulmamitta, niin tällä sen saa nopsasti säädettyä. Noin se olisi siinä justiin. Joo, tästä koesovitus. Eli tämä olisi tänne sitten niin näin. Noin. Se olisi siinä. Jalka se näyttää ihan hyvältä. Sitten tämä tulee sitten noin päin varmaan. Tää. Joo, se näyttää ihan järkevältä. Tätä vois, en tiedä. No ei tarvitse tuoda. Se voisi tuoda vähän tänne ulospäin, mutta en mä tiedä, eikä sitä tarvitse. Joo, mutta tähän pitäisi keksiä jotain vahvistusta vielä, kun tää pikkasen pystyy tässä tietenkin nyt vielä heilumaan ja jos jotain nostaa tai jotakin, niin tähän tulee hirveä rasitus tähän kohtaan. Eli sen tässä on joku niin kuin jonkunnäköinen vahvistus tolle vielä. Sitten sen voi pultaa kiinni. Mutta tässähän on sellainen ongelma, että se nyt ei olekaan ihan niin simppeli homma. Se, että miten se kannattaisi tehdä se vahvistukseen. Mutta noin tästä hitsasin tänne vaan. Se hitsaa sulla helposti, mä tähän kohtaan hitsaan vaan. Otan sivulle ei pysty ottaa tonne lähestulkoon. No ei se ihan ota kiinni, mutta tosi lähellä se tuolla on. Mutta tätä rullaa pystyä kumminkin pyörittää täältä. Tämä vapautusrullaa, että miten ihmeessä mä sen sitten saan tehtyä järkevästi tää homma. No vaikka tosta menisikin rauta, niin ei nyt periaatteessa sitä pyöritystä haittaisi. Tässä on näitä tämmöisen pienen vahvistuksen.
Ehkä mä vedän tonne alapuolelle vaan jokut rauhat tohon, että just tonne sitten kiinni. Joo, kyllä niin näyttää, se oli vaan, että joutuu tekemään. Eli tuonne alapuolelle vaan rautaa. Joo, se vinssi on siellä. Tuonne jäi hurja millirako. Se on riittävä. Laitoin tuon niin alas, kun sen vaan sai järkevästi, että yhtään alemmas ei saanut laitettua enää. Mutta et se nyt on siinä, miten se on. Laitoin tuonne tommoset 45 asteen tuet. Hitsasin kiinni, niin en nyt tiedä, että onko toi nyt ihan riittävä, mutta joo. Eiköhän se toimi. Toivotaan. Jes, tää ainakin se siinä nyt on niinku kiinni, että ei jousta niinku mihinkään suuntaan tuo teline. Siihen voisi pistää tuenan tästä vielä ylöspäin. Tai sitten tohon vielä noin hitsata tue. En mä tiedä tartteeko. Kyllä mä uskon, että se noin ihan pelittää. Ja tämähän vahvisti tätä runkoa ihan älyttömästi tosta, kun tuo hitsasi ton tuen tohon. Joo. Sitten päästään tähän akkuhommeliin. Eli meidän pitäisi tänne kytkeä nyt tää ohjainboksi. Mitäs tää sanot? Joo. Ja tuo oli tosiaan pakko asentaa tohon asentoon tuo vevori. Että ei ollut mitenkään, ei saanut mitenkään muuten päin laittaa kuin noin päin tuo ohjekirjan mukaan. En tiedä mikä syy siihen sitten oli. Mut joo, nyt se ainakin on oikein ja kun se alunperinhän se meni tästä niinku tästä semmosen tangon kautta se vaijeri. Mutta mä veikkaan, että on jo kyllä parempi. Niin tänne piti tosiaan akkua
kehittää. Eli täällähän oli tämmönen YP14-B2. Ja no, noilla ei oikein mitään. Ainakaan talvella, että nuo hyytyy tosikin pahasti, niin no, mä tein tommosen, no tässä on nyt 10 amperituntia sodiumia, tai siis suomeksi natriumikennoja. Mä teen näistä tohon sitten akku. Mistä mä just näyttää? Tuolta. Tollasia. Mä oon näitä käyttänyt monessa eri projektissa. Ihan älyttömän hyviä. Tästä lähtee 250 ampeeria pihalle. Eli aivan järkyttävä teho. Ja mä tuostin niitä tämmösen kopaan. Eikä tonne menee justiin. Ei tosiaan mennyt suoraan nuo kennot tuohon, vaan piti laittaa vähän niinku tolla lailla, että sai sopimaan, mutta eihän se nyt niin justiinsa ole. Tosiaan tämmöiset suunnitteli. Pitää noita kennoja tilata lisää, kun ehtii. Mitenkäs päin tää tänne tuli? Tää tuli siis noin päin. Elikkä tämä tuli tänne pohjalle. Noin, tää on niinku ihan millisovituksella. Mä tän tein. Sitten tämä tulee. Noin, sinne vaan sujautetaan ja tuohon tulee toiset kennot vielä ja sitten ne pitää pistää rinnan tähän sitten. Tuohon tulee välillekin tommoset metallipalat. Ja tuo tulee tohon päälle sitten. No nyt se sinne voi olla. Tai sitten ei ole. No suurin piirtein kumminkin. Ja sitten nämä vaan vetään nämä piuhat täältä kiinni. Tänne tulee sitten seuraavaksi tähän noihin toisiin kennoihin kiinni tosta noin vaan. Eli semmonen systeemi. Ja tämä just mahtuu, mä mittailin, niin tämä just mahtuu tonne alle, että ei ole niinku juuri mitään varaa. Mutta pitää painaa vielä vähän alaspäin pohjaa tonne noin, mutta kyllähän sinne menee. Mä pistän tämänkin vaikka Kuts 3D, jos joku haluaa tollasen. Ja mä ajattelin tämän tonne kytkeä ton Dalyn balansointikortin. Tähän sopii justin tuo Lifepo 4. Sopii näille kennoille tuo balansointikortti. Ja tämä tulee tosiaan tänne sitten ihan samalla lailla kiinni, mitä oli alun perinkin, että se menee sinne just eikä melkein tämä. Se on aika timmisovitusta, justiin mahtuu tuohon päälle. Kun mä teen ihan maksimikokohen tästä akusta, mikä tänne mahtuu, kun ei vaan muuten saa sovitettua 8 kennoa tänne. Ja tänne mä olisin kumminkin ottaa 2 milliä varaa reunoille. Joo. No niin, nyt olisi tuolla akkua paikallaan. Ihan hyvin se sinne meni. Vielä puuttuu kennoja, mutta kyllähän tämä tälläkin lähtee käyntiin jo helposti. 250 amperia irtoon. Ja sitä tämmönen käynnistyy. Ja tonkin mä tosiaan kytkin sinne tuon. Taas voi vähän näyttää. Elikkä jos tämmösiä on kytkenyt, niin tänne tulee pari piuhaa tuolle moottorille. Sitten tulee 2 akulle. Tässä oli hirveän pitkät johot, kun tää oli tarkoitettu, niin jos tulee sillä penkin alla ollut akku. Niin mä ton penkinkin muuten vaihoin ton nahan tuohon päälle johonkin yleismalliin. Mä voin kohta näyttää. Ei ole mikään hyvän näköinen alhaalta päin, eikä oo muutenkaan hirveän hyvä oloinen tämä näin, mutta no, eiköhän tänne vähän aikaa mene.
Niin tosiaan tänne mä kytkin nuo. Ja ton kanssa oli vähän ongelmia. Tämän mä en tohon kohtaan nyt päätin laittaa. Se on siinä ihan järkevästi ja mä haluan käyttää sitä vasemmalla kädellä, niin se on tuossa, kun täältä kun käyttää sitä kaasua tällä toisella puolella. Jos nyt on tarvitta kaasun käytölle yhtä aikaa, kun vinssiä käyttää. Lumihommissa luultavasti on tarvetta, niin sen piti tosiaan irrottaa täältä ja kytkeä, niin sen takia mä aukasin tämän paketin. Ja nythän tässä on niin, että tämä toimii koko ajan. Niin tuolla on mulle tuo balansointikortti kiinni. Niin mä en sitä oikein tykkää, niin mä varmaan tää virtapiuha laitan menee valojen tai jonkun muun kautta. Pitää nyt katsoa, että miten mä sen kytken. Toimiikohan tämä muuten? Joo. On muuten pikkasen järjetön. On pikkasen tehokas kyllä tällä akulla. Ihan älyttömän tehokas. Ja se toimii. Tuo vaan ilkeä, kun se toimii nyt koko ajan, että mä en tosta oikein tykkää. Joo. Seuraavaksi pitäisi nuo katteet tuohon eteen vaan lyödä ja päästään katsoa, mitä tää sitten näyttää. No nyt ois nuo katteetkin tuossa paikallaan. Tai ei nyt kunnolla, mutta heitin ne tohon vaan. Ja se on kyllä typerä tässä vehkeessä. Eli jos sä haluat purkaa ton keulan, niin sun pitää laittaa niin koko pakettia toi noin se. Ja pakettina ottaa pois. Eli tässäkin on niin kuin periaatteessa tämä rauta, sieltä tämä muovi. Kaikki pitää ottaa kerralla, koska ne tulee samalla kiinnityksellä kiinni. Yhdellä kiinnityksellä, ja sitä on muita kiinnityspaikkoja tietenkin lisäksi, mutta vähän typerä systeemi. Ja tänne ei esimerkiksi pysty vaihtaa polttimoa ollenkaan tälle puolelle. Täällä ei ole mitään tilaa. Niin kuin tuo näkyykin, niin se kanta on tonne hinkannut. Eli täällä on vähän niin kuin huollon kannalta, täällä on tosi niin kuin tehty typeriä ratkaisuja, kun vertaa tähän. Tässä on kaikki niin kuin heti, että heti pääsee kaikkeen niin käsiksi. Mutta tässä niin kuin ei saa tehtyä mitään. Mielenkiintoista. Joo. Mä jouduin tuolta vähän sipaasta noista kulmista. En tiedä näettekö. Tuolta otin vähän pois, niin varmasti mahtuu tuosta kiinnityslevystä. Koska se oli ihan hilku, että olisiko se mahtunut, niin otin sitä sitten vähän pois, niin nyt ainakin mahtui hyvin. Niin joo, nyt tämäkin muoto toimii kunnolla. Miten sen kuuluisi toimia, että se ei ota vastaan tuolta. Siellä oli se yksi kiinnityspelti vääntynyt. Elikkä se oli niinku tuo oli ihan mutkalla, tuo pelti tuolta noin. Nyt se on hyvä. Ja mun se penkki piti näyttää. Tossahan on tämä alkuperäinen nahka. Tämä oli siis aivan riekaleina. Erittäin hyvä. Tässä on tämä tämmönen yleismalli. Ei tämä mikään niinku kovin hieno oo tai mitään, mutta tämmönen. Tämä nitoajalla pisti sen tonne kiinni. Ei se ihan täydellisesti istu, mutta kumminkin jotenkin. Ja sitten mä otin tästä sen kiinnityspatentin pois. Ja mä pistin tonne vaan tommosen 6-jakolapulti. Tuosta oli semmoset tapit poikki, niin mitkä pitää sitä penkin normaalisti paikallaan. Niin nythän täältä pysyy tässä aivan, kun ajoin ton 6-jakolan tohon vaan. Niin tuolla on tommoset hakaset tai tommoset, minkä tää työntyy noin. Sitten se lukittee sen tuo mun 6-jakolan. Ja nyt se ei pääse pois sieltä enää. Joo, on huomattavasti arvokkaamman näköinen nyt kun penkin tohon vaihto. Ihan huomattavaa eroa kyllä. Ja tämänkin mä maasin tästä näin. Niin vähän maasin kaikki nämä keulaosat. Paitsi tätä
tätä mä en maalannut, kun se oli ihan hyvä, mutta on huomattavasti arvokkaamman näköinen nyt. Satoi vähän vettä tuossa yöllä, niin märkiä ihan nuo kaikki vielä, mutta ei se haittaa. Joo, eiköhän tää riitä täältä erää. Mä tilasin tähän aika maailman hilpettä nyt. Ja ne pitäisi tulla ensi viikolla, niin sitten päästään jatkamaan. Eli pistäkää kommenttia, jos haluatte nähdä tästä Polariksesta lisää videota. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!